Kiitos Pekka, että olet tänne meidät kutsunut synttäreille. Ja Pekka on nyt vetänyt tämmöisen 30 täyteen tähän itsellensä. Ja jatkaa siitä nyt sitten eteenpäin sitten niin kauan kuin täällä tosiaan eletään. Ja mikä elämässä on tärkeää ollut Pekalle ja tulisi olla kaikille ihmisille, on varmasti se, minkä Jumala on meille antanut, eli sanansa Raamatun. Ja olen tavannut useita ihmisiä, jotka kyselee aina noita pelastusasioita välillä ja ihmettelee, on erilaisia uskontoja ja käsityksiä ja muita, että kuinka ihminen voi pelastua tai tulla niin kuin Jumalan lapseksi tai niin sanotusti tuntemaan Jumalan tai tietämään ja näin. Niin yksinkertaisuudessaan, jos nyt haluaa sitten uskoa Raamattuun, mihin kannattaa uskoa. Ja olen toki tavannut ihmisiä, jotka on joskus, heillä on Raamattu hyllyssä ja on sanonut, että se on niin pyhä kirja, ettei siihen viitsi edes koskea. Mutta kyllä siihen kannattaa koskea ja lukea sitä kirjaa kuitenkin. Ja vaikka olisi kuinka epäileväinenkin tai muuta, niin kannattaa ottaa se käsinsä. Ja kirjoitukset todistaa itsessään asioista. Ja varmasti siinä vaiheessa, kun ihminen tulee uskoon ja pelastuu, niin pyhä henki todistaa, että Jumalan kirjoitukset pitää varmasti paikkansa. Mitä tuohon Jumalan pelastussuunnitelmaan tulee tässä ajassa, niin se on yksinkertaisuudessaan se, että usko Raamatun Herran Jeesukseen, niin sinä pelastut. Armosta me pelastutaan uskon kautta Raamatun Herran Jeesukseen Kristukseen, ei tekojen kautta. Ja tuolla sanotaankin 1 Korintolaiset 15 sanoo seuraavaa, että kun jo Paavali toimitti tämän Jumalan palvelijana sitten tämän sanan meille, niin Kristus kuoli meidän syntiemme tähden kirjoitusten mukaan. Eli on ihmisiä, jotka ajattelee, että mikä Kristus tai Jeesus, ja Jeesus oli vain profeetta, niin kuin jotkut sanoivat, hän oli profeetta, mutta hän oli myös paljon enemmän. Hän oli Jumalan poika ja tosi Jumala. Ja tämä pelastus tapahtuu siten, että, tai siis perustelut sille, mitä on kirjoitusten mukaan sanottu. Ja että hänet haudattiin, ja hän nousi ylös 3. päivänä kirjoitusten mukaan. Eli kirjoitukset todistaa ja vakuuttaa siitä, että miten Jeesukselle kävi, ja missä se meidän pelastus on siinä mielessä, että mitä Jeesus sen edestä on meille tehnyt. Eli hän on tosiaan, niin hän on kuollut meidän syntien tähden, hänet haudattiin, ja hän on noussut ylös. Nyt tulee taas joulun aika, jossa ajatellaan, että seemen lapsi siellä kauniisti makoilee siellä sitten, ja lauletaan kauniita joululauluja. No, se on ihan kaunis juttu sinänsä, mutta hän ei jäänyt sinne makoilemaan sinne seimeen, vaan tosiaan niin hän tosiaan on noussut ylös. Ja hän on tosi Jumala, niin kuin Raamattu sanoi, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Mutta jos vaan viitsit ottaa sen Raamatun käteen ja tosiaan annat pelastaa itsesi, että pyhä henki tulee sinuun, joka ohjaa ja johdattaa kaikkeen totuuteen, niin se mitä Raamatulla kannattaa tehdä, ettei se jää sinne hyllyyn turhaan, vaan tai käyttämättömäksi, jokaisella se täällä Suomessa melkein taitaa olla, niin voisin sanoa näin, että Jumala ei ainoastaan luvannut, että hän antaisi ja säilyttäisi täydelliset sanansa meille. Mutta on myös 7 tärkeää asiaa, jotka oli hyvä tehdä Jumalan sanojen kanssa ja jotka on varmasti Jumalalle mieluisia. Eli jos haluat tehdä Jumalalle mieluisia asioita, niin tässä niitä tulee. Toki itse kullekin eteenpäin menoksi ja rakennukseksi. Opiskele niitä, Jumalan sanoja, 2 Timoteus 2.15. Opiskele osoittamaan itsesi hyväksyttäväksi Jumalalle, jonka ei tarvitse olla häpeissään oikein jaotellen totuuden sana. Perustakaa me uskomme siihen. 2. Toinen Timoteus, luku 3, jakeet 16-17. Kaikki kirjoitus on annettu Jumalan inspiraatiosta ja hyödyllinen opille, moitteelle, nuhteelle, ohjaukselle vanhurskaudessa, jotta Jumalan ihminen voi olla täydellinen läpikotaisin varustettu kaikkiin hyviin tekoihin. Elä niiden sanojen mukaan. Joosua 1.8, Luukas 4.4. Tämä lain kirja älköön väistykö suustasi, vaan sinun tulee mietiskellä sitä päivin ja öin, jotta voisit noudattaa kaiken, mitä siihen on kirjoitettu, sillä silloin tulet tekemään tiesi menestyksekkääksi, silloin sinulle tulemaan hyvä menestys. Ja Jeesus vastasi hänelle sanoen, on kirjoitettu, ettei ihminen ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta Jumalan sanasta. Muistele näitä Jumalan sanoja. Psalmi 119.11. Sinun sanasi olen kätkenyt sydämeeni, jotta en saattaisi tehdä syntiä sinua vastaan. No hyvä kätkeä sydämeen. Sitten on vielä saada pelastus näiden kautta. Johannes 5.39, Jaakob 1.21, 1 Pietari 1.23. Tutki kirjoituksia, sillä te ajattelette, teillä on ikuinen elämä. Ja ne ovat ne, jotka todistavat minusta. Sen tähden laittakaa sivuun kaikki viheliäisyys ja liiallinen tuhmuus ja vastaanottakaa nöyryydellä vahvistettu sana, joka on kykenevä pelastamaan sielunne.
ja olen syntyneet uudesti, ei turmeltuneesta siemenestä, vaan turmeltumattomasta, Jumalan sanan kautta, joka elää ja pysyy iankaikkisesti. Ja vielä toiseksi viimeinen, lue sitä, 1 Timoteus 4.13, kunnes tulen, huolehdin lukemisesta, kehottamisesta, opista. Ja saarnaa sitä, 2 Timoteus 4.2 viimeisenä, eli saarnaa sanaa, astu esiin sopivana ja sopimattomana aikana, vakuuta, nuhtele, kehoita, kaikella pitkämielisyydellä ja opilla. Aamen. Näin kannattaa Jumalan sanojen kanssa tehdä ja mennä niissä eteenpäin, mikä nyt on hyvin harvinaista ja kovin moni ei sitä halua tehdä, mutta se, jolle herää tämmöinen herätys ja halu siihen, niin tässä muutama tämmöinen neuvo siihen. Ja suosittelen tätä kaikille. Siinä varmasti on elämä ja tie, totuus ja elämä, niin kuin Raamattu itsessään vakuuttaa. Ja hienoa, että Pekka on sen löytänyt ja hienoa saada olla Pekan synttäreillä täällä nyt. Ja toivotan kaikkea siunausta ja hyvää Pekalle vaan sitten tähän vaellukseen ja muuhun. Ja edelleenkin näihin YouTube-saarnoihin, missä Pekka evankelioi ja laittaa Jumalan sanaa peliin sinne sitten, niin kuin vuosia tehnyt. Aamen. Aamen. Kiitos.